Mitä sä löysit mut? Se oli kuule helppo. Seurasin tota. Ai täällä sä nykyisin majailet. Jätä mut rauhaa. Eikä. Sä oot mun lapsi ja mä oon susta vastuussa. Ai sä pakotat Larin takas himaa, niinkö? Mä haluun vaan selvittää asiat. No mitä selvittämistä niin senää on? Mä oon homo enkä muuks muutu, vaikka sä miten haluisit. Meitä vainaamme kaksi kuukkikin kuoli. Mä en halua, että me ollaan riidoissa. Ja kotonakin on niin hiljaista, kun sä et oo siellä. Mä haluun puhua nyt mun pojan kanssa kaksi. Haluut sä? Kyllä mä pärjään. Puhutaanko me? Vai pyörit sä vaan ympyrää? Millä suhteella sä oot tällaiseen lukaliin päässyt? Lamosuhteella. Et vittis tahallas ärsyttää. No ite kysyit. Eliaks se faija asuu täällä? Onpas sinä reilu kaveri. Ja kuule suvaitsevainen. Missäs tää ihmemies nyt on? Mä haluaisin jutella sen kanssa. Kai se tietää, että sä oot täällä. Se on matkoilla. Mitä me äijät tässä lätistää? Mennään kotiin. Meinaat sä, että me kaksi mahutaan saman katoalle? Onhan se sunkin kotis. Kai sä asut siellä koulus loppuun. Pääset sitten mun firmaa hommiin. Niin et sä voisit taas hallita mun elämää. Mä oon pahoillani, jos mä oon loukannut sua. Mut mä en ymmärrä, minkä takia sä haluaisit asua toisten nurkissa, kun sulla on omakin koti. Ja isä, joka pitää susta huolen. Isä, joka hyväksyy mua, on vika tyyppi, kenenkään mä haluan asua. Pitääks sut raahata kotiin niinku joku pikku kakara? Laita perään vaikka prätkä jengi. Mut mä en lähde mihinkään. Tuolla on ovi. Hyvää loppuelämää. Ota nyt jotain muutakin. Vet sen kuitenkin Larille. Sori. Kerrohan terkkuja ja soittakaa nyt ihmeessä sille sen isälle. No joo joo, hoidossa on. Nähdään myöhemmin. Mä toin sulle syötävää piristykseksi. Ei oo nälkä. No ettei sä faijastakin voi syömälakkoa alkaa. Se Urpo enää vaikuta mun elämään. Vaikka mitä yrittäis. Sillä on ikävä sua. Ei se olisi muuten tänne tullut. Se haluaa päästä pomottelemaan mua. Mä jaksa katsoa sen natsimeininkiin. Mä en tarvii faijaa mun elämää. Mä oon pinnut elää yksin. Sori. En mä muistanut, että sun faijaa kadonnut. Mun faija on rento tyyppi. Mut ois se miten nihkeä tahansa, niin en mä silti haluaisi, että se häipyis mun elämästä. Mä toivon, että saatte faijaskaan sovittua. Koskaan ei tiedä, jos toista ei nääkään enää ikinä. Faija! Sori siitä aikaisemmasta. Kai tässä on lauuttu typeryyksiä puoli ja toisi. Älytön tähän meidän olisi pistää välit poikki. Voitaisko me tehdä sun mielestä edes jonkinlainen sovinto? Sitä varten ammattiauttajat on. Siis sä ootsä lähteä munkaan johonkin isä-poika-leirille? En nyt sentään, ei. Mutta sun tilanteessa kuulemma terapia voisi auttaa. Mä tietysti maksan koko lysti. Otat se vähän niinku uutena harrastuksena lätkän tilalle. Olis pitänyt arvaa, että sä et ikinä muutu. Mitä mä nyt tein? Jos et tätä nyt itse ymmärrä, niin mulla ei enää ole isää. Moi, me venattiin sua. Anna hyvä, kun odotitte. Onko Pepistä tai muusta kuulunut? No ikävä kyllä ei. Mut on mulla hyviäkin uutisia.
Se tyyppi, joka todennäköisesti kidnappasi Isabelle ja muut, niin se on pidätetty. Kuka se on? Onko se Heiskanen? Joo. Yes. Se on nyt kuulusteltavana. Ja jos hyvin käy, niin teidän perheenjäsenet ja mun ystävä löydät jo tänään.